Tervetuloa MTV-uutiset Liven pariin. Tivoli Sarjolaan on avattu Lordi-kummitusjuna ja meillä on nyt ainutlaatuinen tilaisuus haastatella melkein koko Lordi-yhtyettä. Eli meillä on täällä paikalla Mr. Lordi, eli Lordin solisti. Sitten löytyy hiisi, eli basisti. Kone, eli kitaristi, ja sitten on vielä Mana, eli Lordin rumpali. Valitettavasti kosketinsoittaja Hella ei päässyt paikalle, mutta aloitetaan homma nyt tällä kokoonpanolla. Ihan ensimmäisenä yleinen kysymys teille kaikille, että mitä te olette puuhaillut nyt viime aikoina? No, tässä on puuhailtu siis kaiken näköistä, että siis, no kesähän meni keikkoja tehdessä, siis meillä oli siis ihan siis voi sanoa, että joka viikonloppu tukossa, että tietenkin niin kuin monilla muullakin bändillä, että kun on tullut niin sanotusti jäänyt rästin nuo korona-ajan keikat, niin niitä on tehty. Sitten me on tehty toi kirja, joka on siis tossa, joka ilmestyy siis tossa 13. päivä. Ja mitäs muuta, kaiken näköistä. Ja nyt valmistaudutaan sitten rundiin, joka alkaa, eihän se ole kuukausi enää, niin meillä on Euroopan rundi sitten ja ollaan jouluun asti. On meillä tässä puuhaa ollut ja on. Onko muilla lisättävää jotain tähän jo mainittuun? Keikkaa enemmän kuin ikinä siis nyt tää kesä ollut. Mä oon ollut 10 vuotta bändissä ja näin kiireistä kesää ei ole ollut, että siis mahtava meininki. Kyllä se tästä. Itse asiassa tuossa joku laski sitä, että nyt muuta alkoi sataa vettä ja kovasti. Hyvä kun oli vielä lupaus, että ei tänään ei sada. Tänään sataa. Niin joku laski, että itse asiassa meidän 2006-2007 aikana niin jäi muutama keikkaa vajaksi, niin meillä olisi ollut tänä kesänä yhtä paljon keikkaa kuin silloin. Että sitä on sit tosi paljon nyt. No, tähän Lordi-yhtyeeseen on tehty vuosien aikana aika paljonkin muutoksia siitä, että mitä se on ollut ihan silloin perustamisvuonna. Niin mihin nämä kokoonpanon muutokset on perustunut? No siihen, kun jengi lähtee. Sehän se on, että siihenhän ne aina kokoonpanon muutokset perustetaan. Joko jengi haluaa lähteä tai sitten ne pannaan lähtemään. Että kun siis tässähän on, siis bänditoimintahan on sellaista, että sä oot naimisissa periaatteessa Lordin tapauksessa 5 ihmisen kanssa tai 4 ihmisen kanssa naimisissa. Se on 5 kimppa koko ajan. Niin jossakin kohtaa saattaa alkaa puoli ja toisin tuntuu joltakin, että nyt pitäisi päästä lähteä tekemään jotain muuta jotenkin muittenkaan. Tämä on aika helppo verrata kyllä parisuhteisiin yleensäkin, että tämähän on tämmöistä 5 kimppaseurustelua. Sitähän se on. Siihen ne perustuu aina. Mutta siis joka kertahan siis on se, että kun on se kokoonpano kasassa, niin joka kertahan sitä tuntuu ja toivoo, että sitten ainakaan, että tämä ei tästä enää muuttuisi. Mutta meillä on siis 11 ex-jäsentä. Ja me on ainoa, joka on ollut alusta asti yllättäen. Mutta mutta tämmöistä se on. Mihin se perustuu, että sä olet itse se ainoa alkuperäisjäsen, joka nykyisin on enää yhtyeessä? No just siihen, että koska sit, jos mie lähden bändistä, niin sitten tämä bändi ei enää ole. Siihen se perustuu. Niin. No mites Kone, sä oot nyt uusin lisäys tähän tämänhetkiseen kokoonpanoon, niin millä tavoin? Niin sanottu lopulliseen kokoonpanoon. Niin. Lopullinen laina. Niin millä tavoin sä päädyit mukaan tähän Lordi-yhtyeeseen? Tuo on vaikea kysymys tietysti. Sehän on niin, että tämän näköiselle ihmiselle ei hirveän monta bändiä ole olemassa, mihin voi päätyä. Mutta yhteinen linkki löytyi ja sain toistaiseksi elämäni onnellisimman puhelun eräänä kauniina aamuna. Mutta se ei liittynyt Lordiin mitenkään, siis se puhelu. Se ei liittynyt mitenkään siihen, että se oli ihan eri juttu alkoi kertoa kaveri. No miten sitten Hiisi, sähän oot ilmeisesti nyt ollut jo vähän pidempään Lordissa. Miten sun taival alkoi tässä yhtyeessä? No se oli vähän synkempi iltapäivä, kun se puhelu tuli. Mutta samalla tapaa yhteinen linkki ja siinä se sitten oli. Koesoitot ja tämän tyyppistä. No sit vähän aiheesta toiseen nyt vielä tässä rankkasateen keskellä. Niin, teillä on varmaan just aika lailla tommoset vettä pitävät asut. Mua kiinnostaisi tietää, että miten nämä teidän esiintymisasut syntyy? Tekemällä.
tekemällä. Siis näähän on no siis mullahan oli varmaan 10-15 vuotta siis tavat mitkä asut. Oli tää mun vakkari vasta. Nyt me enää jaksa enää edes pelleillä sen leikinkaan. Nyt tulee muuten vettä tosi paljon. Näähän syntyy sille, siis periaatteessa ne on proteesimaskeerausta, efektimaskeerausta nämä puvut kaikki. Me olemme täysin kumissa. Me olemme siis koko vartalokortsujen sisällä tässä. Eli nämä tapahtuu niin, että me muovailen, emme siis yksin ihan kaikkea tee, mutta siis niinku periaatteessa käytännössä muovaillaan savesta, mitä tässä näkyy, siitä otetaan muotit ja muotteihin valitaan kumi, joka kiinnitetään ja sitten maalataan. Tässä se niin kuin pähkinänkuoressa. Sain tuonne korvanappiin niin sanotusti tiedon. Rovaniemen, oliko sulla on ollut asussa joskus joku Rovaniemeen liittyvä elementti? Kerro vähän siitä. Siis päätin silloin aikoinaan Ateenan viisuissa, niin olisiko se ollut niin, että sitten kun päästiin semifinaalista finaaliin, muistaakseni jossain niillä huudeilla. Päätin siellä hotellihuoneessa sitten joku aamu tehdä sellaisen tempauksen, että tai ilta. Päätin tehdä siis Rovaniemen vaakunan itselleni siihen pukuun. Tein sen vaan siellä. Ja se oli sitten tää oli tämmönen hauska juttu, että mä halusin kokeilla, että huomaako kukaan rollossa sitä. No huomashan ne sen, joo. Et siinä oli silloin 2006-2007 mun puvussa oli se Rovaniemen vaakuna riipus, joka on siis tosiaan tehty ateenalaisessa hotellihuoneessa. Joo. No hei, Mana, kerro sä tässä välissä, mitä nämä teidän esiintymisasut oikein painaa? Ei paina paljon mitään. Eikö? On No, siis todella kevyt. No, vieruskaverilla painaa ilmeisesti aika lailla, mutta siis itsellä erittäin kevyt ja helppo. Kuuma tulee, mutta aina on selvitty. Minkälaista se oli kesällä esiintyä nämä vetimet yllä, jos mietitään semmoisia helteisiä keikkapäiviä? Tarkeni ihan kivasti. Varmasti. Kyllä. Kuumahan se on kuin perkeleet. No viimeisenä hei vielä nyt, Mr. Lordi, sulta on tulossa elämäkertakirja, niin kerro lyhkäisesti, että minkälainen opus on nyt oikein tiedossa? Tämmönen. Sitä on sellainen reippa 800 sivua täyttä asiaa ja tässä on siis koko Lordin tähänastinen tarina yksissä kansissa. Ja tää ilmestyy 13. päivä kirjoittajana Maria Jyrkäs, joka teki ihan järjettömän duunin meikäläisen höpötyksiä korjatessaan, koska mie vaan höpötin ja hän kirjoitti. Ja sitten suurimpaakaan osaa, mitä mie höpöttelin, niin paljastui, että mie muistin väärin, jolloin hän joutui tekemään salapoliisityötä sitten ja selvittämään, että miten se oikeasti meni. No nyt se on suurin piirtein oikein. Ainakin pitäisi olla. Mutta tää on sellainen ehkä sanotaan kaikista tänä vuonna ilmestyvistä kirjoista, niin tää on eittämättä yksi niistä. Mutta mun mielestä ehkä paras. No sanotaan, että aihe itseä kiinnostaa kovasti. Mun mielestä sen takia tää on ehkä paras. Sitä me jäädään innolla odottamaan. Hei, kiitos Lordi-yhtye. Ja nyt MTV Uutiset Live rupeaa lopettelemaan täältä sateisista tunnelmista Tivoli Sariolasta. Moi moi!